Tervehdys! Minä olen Elmeri Kinnunen Sewing Room Productionsilta ja tänään mä näytän teille katsauksen siitä, minkälaista on tehdä tämmöisen elokuvan musiikkibiisin tuotanto. Tuotanto kuuluu kaikki niin kuin tämmöinen musiikillisen sisällön niin kuin saattaminen semmoiseen muotoon ja soundillisen sisällön saattaminen semmoiseen muotoon, joka sitten lopuksi kuulijalle tulee. Eli nyt on semmoinen homma, että Ville-Veikko Vähäkuups, joka on tämän biisin säveltäjä, on lähettänyt mulle raidat, midit ja vavit, mikä se on tehnyt siis omalla sävellystietokoneellaan ja laittanut sen kasaan. Ja siinä on myös semmoinen mixdown, josta sitten pystyn kuulemaan, että mikä on niin kuin periaatteessa kappaleen idea hänen mielestään. Ja mä lähden sitten nyt viemään eteenpäin sitä, että millä tavalla mä haluaisin kehittää sitä ja soitannollisesti ja soundillisesti ja ehkä lisätä vielä siihen jotakin instrumentteja. Itse asiassa Ville-Veikko pyysi minulta, että jos sinne loppupuolelle voisi lisätä jonkun rumpukompi ja tällä tavalla näin sitten. Ja siitä nyt vielä sen lisäksi tuli lisättyä sinne basso ja sähkökitara. Ja lähdetäänpä vaikka nyt sillä eteenpäin, että kuunnellaan pikkupätkä sitä, mitä Ville-Veikko lähetti minulle ja minkä mukaan sitten minä sitten lähdin toimimaan. Eli periaatteessa nyt Ville-Veikko lähetti nämä midit ja mulla on myös olemassa näiden midien tai ne virtuaali-instrumentit, mitä ne midit on ajanut, niin niistä olevat vavit ja mä oon kuunnellut niitä ja sitten joitakin mä oon käyttänyt, mutta suurin osa mä oon sitten uudelleen orkestroinut tuon Even Hollywood Stringsin ja Hollywood Orchestran niin kuin kanssa. Ja tosiaankin, lähdetäänpäs kuuntelemaan. Tässä nyt on muutama raita usko jo näitä tavaraa. Ja lähdetään tuolta kuuntelemaan, miltä kuulostaa tämä biisi niin kuin Ville-Veikon minun lähettämän demon mukaan. Mä päteekin tässä nyt sillä tavalla, että minä vaihtelen tuossa silloin kun soolo päällä, niin silloin kuuluu Ville-Veikon demo, ja silloin kun ei, niin sitten kuuluu tää minun tuottama versio tästä kappaleesta.
okei, no varmaan tuli jo mielikuva, että mitä siinä tapahtuu, eli soundimaailma rikastuu ja stereokuva laajenee ja uusia instrumentteja alkaa kuulumaan. Se kappale muuttuu eläväksi ja se pystyy kuulemaan kaikki eri nyanssit ja tavallaan tuntemaan niitä tunteita, mitä halutaan välittää tuommoisella musiikilla, joka on ehkä jonkun elokuvan taustamusiikiksi ajateltu. Ville-Veikko säveltää näitä varmasti omasta maailmasta ja omista tunteista. No joo, sitten tosiaankin, niin lähdetäänpäs katsomaan nyt täältä heti ensimmäisenä tuosta tulee mieleen, kuulkaani, tuo piano. Ja piano on tosiaan, niin ei tule mieleen, vaan täällähän se on ihan heti ensimmäisenä. Piano on tosiaan, se lähtee tämmöisellä tosi simppelillä jutulla ja täällä se sitten vähän kehittyy jopa kiertämään erilaisia nuotteja. Ja suurin työ, mitä mulla tässä nyt oli saada tähän semmoista elävää dynamiikkaa, joka kuitenkin tavallaan semmoisen kellontarkan rytmin antaa sinne. Eli tavallaan niin kuin se semmoinen elävä ihminen, joka on metronomin tarkka. Ja tänne on vähän tuossa esimerkiksi, kun katsotaan nyt tätä, tämä oli lähes niin kuin suora rivi, eli tämä on tämä velocity-rivi, missä näkyy nämä iskujen dynamiikka-arvot, ja tosiaankin niin näihin tuli rakenneltua aika paljon lisää dynamiikkaa. Oikeastaan kauttaaltaan kaikissa soittimissa. Ja tosiaan piano samplenä tässä toimii nyt mulla East Westin, on siis Composer Cloud-käyttäjä ja tosiaankin on ihan mahtava lajitelma kaikkia virtuaali-instrumentteja heidän valikoimissaan. Ja tosiaan tämä on Steinway D-Master. Käytössä on kaikki mikit ja ambienssia ja onkohan siellä jotakin. Mikserissä on laitettu tuommoinen, mutta sieltä ei näköjään tehdä mitään. Mutta tosiaankin voidaan katsoa, että mihin meillä se menee täällä sitten ulos tulossa. Siellähän se on, ja tosiaankin siellä on sitten Virtual Tape Machinesia ja sitten totta kai vähän shimmeriä sieltä laitetaan sinne. No, sille ei kummosta tehty sille pianolle ja sitten siellä on seuraava piano, joka on sitten soittaa tavallaan nelikätisesti tai kolmikätisesti ehkä kuitenkin vielä puhutaan. Tai minä en ole pianisti, minä pysty soittamaan kaksikäsisesti, luulenpa. Ja tosiaankin sitten mennään eteenpäin. Siellä oli tosiaan se sama piano sample siellä. Ja sitten nyt tästä kun katsotaan, mitä sampleja meillä on täällä käytössä, no Hollywood Stringsia sieltä löytyy. Ja nää kyllä soundaa hyvälle. Sieltä basso hönkii. Ei mitään ihmeellistä. Muistelen, että selloissakaan tässä sektiosellossa ei mitään maata kaata vaan ole. Lähdetään vain tuommoisella nousevalla ekspressiokäyrällä vähän, koska se biisin alku on semmoinen niin kuin dynaamisesti kasvava. Lähdetään hiljaisuudesta. Tämä kohta on sitten tämä sellon niinku tämmönen niinku bravure-kohta. Tosiaankin tässä haetaan sitä, että niin kun tehdään virtuaali-instrumenttia, niin yritetään pysyä siinä, että me saadaan mahdollisimman luonnollisen kuulonen
sointi ja nuottien vaihtuminen toteutumaan ja koskaan se ei tapahdu sillä tavalla, että mä syötän tuonne mekaaniset nuotit ja se soittaa sitten sen samalla tavalla. Noita joutuu soittamaan itse sitten uudestaan kuuntelemaan, miten kukin virtuaali-instrumentti soi. Ja se on hyvin tärkeää, että opettelee tavallaan ne virtuaali-instrumentit, miten niitä pitää soittaa, että ne saa kuulostamaan sitten tavallaan vähän aidommalta. Siinä on ihan selvä semmoinen oppimiskäyrä. Okei, sitten soolosello ja oppiminen jatkuu jatkuvasti. En sano olevani täydellinen tässä. Ja sitten sooloselloa lähdetään. Ja niin, ikään tässäkin on käytetty East Westin sooloselloa. Tosiaan Ja. Siinä ei mitään ihmeellistä. No, aina on tosi hankala saada semmoinen uskottava alttoviulusoundi. Alttoviulistit varmaan ampuu ensimmäisellä kiväärillä, joka sattuu nyt olemaan saapusolla, kun kuulevat tämän, mutta siellä joukossa se menettelee minun mielestä aivan hyvin. Joo. Ja tuolla tosiaan näkyy tuo pieni. Siinä täytyy rakentaa nuo kaikki lopukkeet, mitenkä ne toimii. Ja tosiaan mennään sitten viuluihin, ja viulusoundina on totta kai East West, niin kuin siinä me nähtiin jo tuossa ikkunassa monta kertaa, avataan se vielä, ja sielläkin nyt on, no vähän tässä vaihtelee, että milloin mikäkin mikki on käytössä. Hollywood Stringssä ja Stringsillä mennään aika pitkälle näissä jousissa. Tässä on ihan niin kuin sektioviulut ja sitten tässä on toi sooloviulu. Ja mulla onkin itse asiassa tässä useampi sooloviulu juttu. Siinä on tietynlaisia erilaisia kulkuja, jotka kuulosti jostain syystä paremmalta toisella instrumentilla kuin toisella. Ja välillä piti saada semmoista erottelevaa terävyyttä nyt niihin kohtiin, missä oli paljon muita instrumentteja, että se sooloviulu erottuu sieltä. Ja muistelen nyt, että tämä ensimmäinen taitaa ollakin tämä ihan soloviolin ihan erikseen. Tämä ei ole Hollywood soloviulu, mutta tämä on toinen. East Westia myös. Ja näissä on tosi niinku tärkeää aina kokeilla, mikä niinku tiettyyn juttuun sopii kaikki nämä attack- ja release-arvot, että tuossa nyt on vähän ehkä niitä muokattu. Ja tuolla taas paljonhan tässä tosiaan, kenelle vielä tämä on tosiaan ihan uutta, niin täällä sitten vaihdellaan näitä artikulaatioita. Mä oon tottunut semmoiseen käytäntöön, että mulla on aina se master, mikä lataa aika paljonkin tänne sitä tavaraa muistiin aina, mutta kyllä mä pärjään sen kanssa, koska mulla on 128 gigaa muistia ja se on kyllä ihan ehdoton sille niin kuin käyttönopeuvan kannalta tämmöisessä virtuaali-instrumenttihommissa. No okei, tuolla on sitten juttu, että missä kohtaa me mietittiin Ville Veikon kanssa, että olisiko sittenkin ehkä toinen instrumentti, joka soittaa. Tämä oli alun perin tarkoitus soittaakin viululla ja sitten se kuulosti tältä. Ja todellakaan tuo niin kuin intervallihyppy tällä sample-kirjastolla ei kuulostanut hyvältä. Siinä oli joku eri se muuttuu niin radikaalisti tuo intervalli tuossa, että se kuulostaa tosi tökeröltä. Ja muutenkin se
biisi lähti paljon enemmän eloon, kun siihen ei sitten käytetty siinä sitä viulua, vaan nimenomaan tässä kysytäänkin kanavassa, että käytetäänkö huilko. Huilko me nyt tähän laitetaan? Ja huiluhan siihen laitettiin, se toi aivan eri tunnelman siihen. Tässä oli taas sitten seuraava homma, nimenomaan just kysymys sitä äskeisestä intervalli. Ja kerta kaikkiaan se ei toiminut ollenkaan tuolla soloviolin kirjastolla, vaan otettiin sitten käyttöön tämä Hollywoodin soloviulu, joka taas toisaalta on paljon pehmeämpi ja ei erotu niin hyvin massan joukosta. Anteeksi, tuossa nyt lähti tuo ennen kuin siinä on kaikki oikea artikulaatio lähtee. Katsotaanpas nyt tosiaankin, niin jahas. Oikea artikulaatio, se lähtee sieltä jo aika aikaisin käyntiin. Ja sitten täysin erikuulunen kuin tuo soloviolin, joka on täällä ihan pelkkä soloviolin nimellä. Eli aivan erikuulunen. Ei toimi, ei yhtään. Ja sielläpä se sitten soittelee se soloviulu. No okei, sitten meillä on täällä spiccato stringsejä, jotka kyllä itse asiassa taitavat mennä master tämmöiseen patchiin, missä on vain sitten vaihdettu artikulaatiota. Tuolla näkyykin itse asiassa, että se vaihtaa sitä. Ja nythän tässä on tämmöinen hauska juttu, että tästähän me on haluttu aika tasainen semmoinen tikuttava, että se on mahdollisimman tommoinen. Että se niinku erottuu ne kaikki sieltä niinku rytmisesti. Ja sitten taas kun mennään eteenpäin. Samaa nuottia kun soitetaan, niin on kiva, että siinä on ihan pieniä dynaamisia variaatioita. Ja sitten totta kai ollaan niinku aina välillä. Ja siellä on välillä kaiken näköisiä. Ja tossa on ja sitten se, mikä on huomioarvosta, on se, että nyt meillä ei olekaan nämä tarkalleen siltä nuotilta, vaan tosiaan nämä on pikkusen etukykkä. Mä oon huomannut, että taimi ei mene oikeasti näissä gridin mukaan. Siinä on pientä viivettä aina, että miten se mikäkin instrumentti sattuu syttymään. Tai jos joku on viisaampi selittää mulle, että mistä se johtuu, että noita täytyy laittaa niin kuin vähän aikaisemmaksi monestikin, niin kuin näissä orkesterikirjastoissa, niin mä sanon, että se vain johtuu siitä, että se instrumentin syttyminen niin kuin vaati sen tietyn ajan, ja se rytmi tulee sitten siitä, niin kuin suurimmasta atakista, mikä siinä syntyy siinä soittimessa. Joo, ja täällä on itse asiassa 3 eri näitä spiccato stringsejä, ja nehän soittaa vielä sitten päällekkäin kaiken näköisten instrumenttien kanssa. Sitten siirrytään tuonne minun lemppari-instrumenttiin, joka on niinku tuo kaikkiin biiseihin ja kaikkiin elokuviin sitä eeppisyyttä ja ilman ranskan torvea tai käyrätorvea, niin ei olisi niitä eeppisiä elokuvan tunnareita, missä niinku tuntuu, että nyt on voimaa ja sen takia mä tykkään ihan hirveästi. Ja siellä taas Hollywood Brassia ollaan käytetty ja joo, siellä lähdetään ihan rohkeasti siihen niin kuin
tosiaan sittenhän on vielä myös paikkansa täällä seuraavalla brass-instrumentilla, eli tämähän oli alun perin soolo-osa, ja sen takia tuossa tuo midi onkin, että soolo-violin, ja tosiaankin, niin mitäs meillä siellä nyt on, niin täällä on tämmönen ihana, tosi trumpettimainen melodia, tämmöistä olikin. Ja alun perin siinä oli siis, olisiko ottanut viulusample ollut muistella, mutta se on hyvin niin kuin syntikkaliidimäinen soundi, mikä tuolla on. Mahtipontisuutta tuli aika paljon enemmän lisää ja se on semmoinen uljaampi ja kuulaampi. Joo, sieltä lähtee sitten piano viemään biisiä suvantoon. Okei, ja siellä taitaa vielä yksi ylimääräinen raita jäänyt sinne. Ja sitten oboehan täällä soittelee heti alusta lähtien. Paljon tavaraa sieltä lähdetään. Ja se on taas Hollywood orkesteri. Tää oli ehkä niinku semmonen jotenkin aina jostain soittimista tulee mieleen, en tiedä mistä se johtuu, mutta eläimiä. Ja minusta tästä oboesta tulee aina mieleen joutsen. Siellä tosiaan aika basickinä on taidettu ladata nämä systeemit ja muistelen, että ei ihan hirveästi siellä näköjään tape-saturaatio varmaan ihan huvin vuoksi muuta keksimättä sinne laitettu. Katsotaan vielä lopuksi sitten, mitä mulla on noissa virtuaali-instrumenttien outputeissa. Ehkä ei siellä hirveän monimutkaista prosessointia, mutta semmoista on niin kuin jonkun verran kaikenlaista. No okei, sitten päästään tähän puoleen ja tosiaankin täällä on nyt tämmönen kuin Chorus Men. Ja tämä on ihan Ville Veikolle mun lähettämä omalla, en ole ihan varma, että mitä kirjastoja hän on käyttänyt, mutta tosiaan eri kirjastoja kuin mitä minulla on. Ja tältä kuulostaa. Okei, ja sitten siis huomataan heti, että okei, nyt puhutaan, että no vaihtuvat, mitähän latinaa tuossa nyt sitten lauletaankaan tai mitä sijaan saksaa se on, mutta joka tapauksessa kun aina vaihtuu seuraava nuotti, niin se on vähän semmoinen pykälämäinen, eli siinä se kuullaan selvästi, että se ei niin kuin. Eli silloin kun soidaan, niin kuulostaa tosi kivalta tai ihan ok, mutta sitten niin kuin tavallaan kun vaihdetaan se, niin se atakki on semmoinen tosi semmoinen niin kuin julma, että miltä se kuulostaa. No mutta sitten siihen on keino, että kun taas laitetaan täältä, toki tässä mennään myös matalammalle, mutta tässä virtuaali-instrumentissa noiden äänien vaihtuminen ei läheskään niin paljon niin kuin erotu siitä, että se kuulostaa aika paljon luonnollisemmalta. Okei, mutta sitten kun ne kaksi laitetaan päällekkäin, niin kappas vaan meillä onkin yhtäkkiä kuoro, joka laulaa niitä sanoja, ja joka ei kuulosta välttämättä niin semmoiselta pykälämäiseltä, mä en oikein parempaa termiä keksi siihen, mutta joka tapauksessa. Okei, heti paljon parempi, ja toki meillä on vielä siihen myös naiskuoro, joka on myös Ville Veikon lähettämä. Ja sitten autoseivi pyörii.
Okei, meillä onkin sitten yhtäkkiä kokonaisuus. Ja sitten täällä on sama periaate nyt. Tuossa äskeisessä osassa, missä tuli tuo naiskuoro, niin ne ei laulanut niitä sanoja. Mutta tässä on semmoinen ihan selkeä kohta tosiaankin. Ja alkuperäisessä miksauksessa tämä ei juuri edes niin kuin erotu täältä. Ja nyt mä oon sitä mieltä, että tuossa jää niin kaikki niin kuin hienoudet jalkoihin ja päätin sitten tämän kohan niin kuin kokonaan tavallaan jakaa sillä tavalla näille instrumenteille vähän eri tavalla näitä rooleja. Eli nyt nuo naiset, jotka tuolla niitä sanoja laulaa, niin ne kuuluu sieltä oikeasti. Ja nyt sitten taas spikaattojouset antaa tilaa tälle kuorolle ja näille liidiäänille, mitä täältä on. Ja tosiaankin tuossa on se, Ville Veikko lähetti myös ton liidin melodian samplen, ja mä en ollut siihen oikein innostunut, niin mä tein sitten 3 eri. Katsotaan, miltä rupeaa kuulostamaan nämä. Eli nyt jos kuunnellaan pelkästään tästä tätä naiskuoroa, niin me huomataan tässä, että todellakin siinä niin kuin ne pykälät ja sävelten vaihtumiset kuuluu. Ja tässä on vieläkin vähän pikkusen ongelma, että kaikki nuo niin kuin konsonantit erottuu liian selvästi. Ihan ok kuulonen, soundi hyvä, mutta sitten me aletaan laittaa siihen päälle tuota toista, niin me häivytetään se. Tuo oli se melodia, joka oli taas naiskuorolle, ja sitten sinne on laitettu vielä lisäksi. Tossakin kuullaan tosiaan tuo pykällys, ja sitten meillä on vielä 3. Ja tuossakin me kuullaan vähän se pykällys. Ja se reuna, kun eihän laulaja ikinä ole. Tuossakin auttaisi ehkä joku portamento, mutta sitten se niinku tulee sille vähän jäljessä. Sekin on vähän oma semmoinen. Mutta nyt kun me laittaa päällekään tää homma. Niin sieltä tulee tuo. Tosiaankin tää kun mikä on upea vibraatto sinne, niin ja sitten koko paketti kuulostaa ihan kivalta. Okei. Siellä on tehty se, ja tosiaankin tää niinku ideologia jatkuu hyvin pitkään. Täällä on myös sitten vielä tämmönen vocal phrases, joka on varmasti paljon innoittanut. Tää sample, joka tämä on tämmönen yhtenäinen laulettu pätkä täällä. Ja tosiaankin tuossa tuota teemaa nyt lähtee soittamaan aika paljon. Tosiaan tolta se kuulostaa siitä kohtaa kokonaisuudessaan. Ja sitten mennään eteenpäin. Täällä oliko näihin muuten mitä tehty? Täällähän nyt on peruslaitettu kaiken näköistä, mitä Virtual Tape Machineissa. Siellä on vähän laitettu kummasti jostain syystä Earthia sinne. Ehkä sieltä on haluttu vähän lisää alakertaa ja kaikuahan se on lisätty. Ja tännepä sitä sitten on ihan laitettu vain tuo
Tuo kompura vähän ottaa tuo kiinni, mutta ei sen kummempaa. Okei. No nyt sitten päästään tähän rumpuosastoon. Tämähän kuulostaa siis oikein tämmöiseltä jykevältä rumpukompilta. Ja tämähän on ihan Ville Veikon minun lähettämä komppi. Ja tosiaan se kuulostaa tältä ennen kuin sille on tehty yhtään mitään. Ja nimenomaan tämä subgeneraattori on minun lempikohta. Ja täytyy sanoa, että nyt kun tässä on jonkun aikaa käyttänyt näitä Solid State Logicin plugaareita, jotka kuuluu tuohon Slate Digitalin All Bundleen, niin nykyään nämä on kyllä ollut todella hyviä. Ja tästä subgeneraattorista tämä tuo tosi hyvää semmoista matalaa bassaa, mihinkä tahansa raittaa aika mukavasti. Ja tosiaankin, niin tuolla on sitten vähän pommikompuraa. Oikeastaan se tuo esiin nuo kaikki pikku yksityiskohdat, mitä siellä on. Ja sitten kun se näyttää siltä, että bassa on ollut, luulen, että mä oon kokeillut, mä oon jättänyt sen tuohon, vai tuo on hyvä. Ei ehkä erityistä syytä ottaa 0,8 desibeliä alahyllä. En tiedä, paljonko se oikeassa elämässä vaikuttaa siinä miksauksessa. Tuolla taitaa olla vaan sitten noiden midit. Ja okei, siis täällä on sitten vähän samalla tyylillä tehty tänne. Eli täällä on nyt symbolisia big drums. Ja täällä on tämmöisiä. Ja sitten joo. Itse asiassa katsotaanpa tuosta, mitä tuolle on tehty tuolla. Tuolla on Fresh Air. Tuolla saadaan, ja stereo-image on tuolla. Nyt mä onkin vähän erityylinen. Muistanutkaan. Eli nyt kun tässä kuunnellaan vähän semmonen, minä tykkään aina silloin, kun ihan Rissalan pojat siellä, silloin kun kaikki niinku symbaalit kuulostaa semmoiselta niinku, pehmeiltä ja rikkailta, tavallaan semmoista niinku tämmöisestä kohina-jutusta en hirveästi innostu aina ja kaikista terävistä piikkeistä, joita jossakin symbaalissa vähän on ja aika jännä, että se halutaan joihinkin kirjastoihin tehdä semmoisia, mutta monesti kuvittelen, että niitä on vähän siivottu niitä soundeja, mutta tämmöistä EQ:ta aika mielenkiintoista. Ei mitään muistikuvaa, tästä on pari kuukautta, kun mä oon tämän miksauksen saattanut loppuun ja kappale on jo julkaistukin. Ja okei, kuunnellaan mitä sieltä on otettu pois. Eli ihan toi perusjuttu ja sitten toi just mitä mä yritin suullani matkia ja sitten siellä on joku ihan selvä resonanssi ollut ja siitä on vähän vierestä ja tuo on monesti se, mutta tämä on todennäköisesti liittyy nyt johonkin muuhun rumpuiskuun tuolla missä on ja perus tämä keskialue. Siellä on vaan niinku johinaa, joka niinku ei minun mielestä niinku luo mitään lisää näihin symbaaleihin. Paljon puhtaamman kuulonen ja sitten tuolla saadaan ihan selvästi se yläkerta syttymään ja erottumaan tuolta koko miksauksesta ihan eri tavalla kuin se. Toivottavasti tuo välittyy tämän videon kautta, että minkälainen. Ja sitten vielä, totta kai siihen pitää saada stereokuvaa, että se on mahdollisimman tosiaan tuommoinen niin kuin laaja. Kyllä. Ostasin vieläkin
tuon soundin ennemmin kuin se, mitä se on ilman tätä. No ei huono tuokaan, mutta paljon paremmin. Joo, kyllä ostan mieluummin tuo. Okei, sitten hirveästi ei ole enää raitoja jäljellä tuon symbaalijutun MIDI ja percussion rolls. Täällä on subgain, voi että se on ihana plugari. Joo, tää oli Ville Veikon sample ja sitten täällä on vielä joku percussion kitti. Eli täällä on tämä suhkutus, mikä niinku ei ihan hirveän monta sampleja, mutta tuossa onkin ideana, että se on mahdollisimman tuommoinen niin kuin yhtäjaksoinen tuo suhkutus, kun se on kokonaisuudessa, niin sitä ei tavallaan kuule edes, että kuinka niin kuin konekiväärimäinen tämä on. Täällä nyt on vain perus. Nämä on kyllä oikeastaan Virtual Channeli avautuu mulla aina instana noihin. Ja näköjään on sitä mieltä ollut, että pikkusen liikaa on ollut. Ehkä. Varmasti joku kotiteatterijärjestelmissään kuulee tuon kun minua aina itsekin välillä huvittaa, että minkä takia niitä tekee. Mutta kun tekee tarkkaa työtä ja kuuntelee paljon noita asioita, niin sitten niitä alkaa kuulemaan eri tavalla. Mutta sitten niin kuin lopputuloksessa se ei välttämättä tuommoinen yksittäisen kanavan ekutus tuntuu ihan järjettömältä, että no oliko tuosta nyt mitään hyötyä. Mutta sitten jos sitä taajuuksia on monessa kanavassa ja ne kertyy ja sieltä sitten alkaa yhtäkkiä tulemaankin paljon sitä. Joo. Oliko täällä vielä? Täällä on sitten, me ollaan biisin loppuosassa, jossa meillä on rummut. Ja tosiaan Ville Veikko pyysi tekemään nämä rummut ja siellähän sitten lähdettiin käyttämään SSD on ollut. SSD mulla on ollut tosiaan käytössä monta vuotta jo 4 asti. No 5 on tullut jo muutama vuosi sitten. Tosiaan tää on semmonen minun go-to-rumpukirjasto. Täältä löytyy kyllä kaikkea. Tykkään tymäkkästä rumpusoundista ja tavallaan siitä, että se luo aina rummut luo sitä sykettä ja voimaa sinne, eikä vaan siellä taustalla hipsuttele. Tässä ideologiana, että ne rumpu lähtee sille dynaamisesti mukaan. Koko ajan voimistuu. Tuo tavallaan nosti vielä uuteen sfääriin tuo rumpukomppi tuon biisin, eli se tavallaan toi vielä yhden kerroksen siihen, kun oltiin jo kaikki muut orgasmit käyty läpi, niin sitten vielä rumpusetti siihen. Ja totta kai rumpusetti tarvitsee tuekseen bassoa, ja halusin tähän tämmöisen mahdollisimman pehmeän basson. Tuo on ihan DI-soundi tuosta minun Jacksonin bassosta. Ja sitä sitten lähdetään suitsuttamaan heti sieltä vihattu ja rakastettu Wavesin GTR. Täällä on yksinkertaisia näitä pedaaleita ja näitä tulee aina välillä käytettyä, koska miksi ei. Se vähän tasoittaa ja antaa volyymeja lisää, kun mennään tonne aivan loistavalle ilmaisplugarille. Tämä oli jossakin esittelytarjouksessa. Tämä on yksi parhaita ampekkeja, mitä minun mielestäni on tässä ollut. Ja sitten on toki Neuralin Dark Glass Ultra plugari. No tästä tällä kertaa en ole käyttänyt tätä pedaaliosiota niin kuin ollenkaan, vaan täältä sitten elikkä se on pois päältä ja täältä on patakaape.
pelkkä kaappi on tuosta käytössä. Ja sitten tosiaankin siellä taas autosaveit pyörii. Ollaan siis todennäköisesti kohta puhuttu puoli tuntia ainakin. Sitten siellä on virtual mixeräkkiä, jossa on sitten tuommoista parallel kompuraa vähän tiivistämässä ja tämä Infinite Bass. Tämäkin antaa aika huikeata alakertaa, mutta tämä ei ollut mulla käytössä tuossa. Ja Infinite EQ, tämä on siis ihan paras EQ, mitä, no varmasti joku FabFilteri on hyvin samaan tyylinen, mutta tämä on todella hyvä EQ, on tykännyt. Melkein. No, tässä on sitten tämä EQ-ideana on, että halutaan pois kaikki se niin kuin tämmöinen voima siitä bassosta, että se on vaan semmoista pehmeätä pohjamateriaalia siellä, eli tuossa on räminä ja kolina tässä tavallaan luomassa vain sitä sitten pohjaa sinne, koska siellä on sitten se orkesteri, joka on aika pehmeä. Ja totta kai ei ole semmoista bassoraittaa, missä ei vähän L1 käytetä tähän malliin. Ja sieltä lähdetään sitten biisiä eteenpäin ja sitten lähdetään sähkökitaran kautta maaliin. Ja tosiaan tää on aika hemmetin hyvä tämä THU Slate Edition myös. Tästä kyllä saa monenlaiset kitarasoundit ja olisipa kiva, jos joskus tulee semmonen kitarapedaali, joka voi ottaa livenä mukaan, joka toimii tällä tavalla, kuten tämä. Joissakin juttuissa sitten tykkään käyttää myös muitakin kitaraplukareita, mutta tämä on semmoinen aika varma valinta, niin kuin minkälaisen tahansa musiikkituotantoon sieltä löytyy heviitti, sieltä löytyy humpat, ja iskelmät ja monenlaiset efektit, jotka tuolla muuten nyt sitten katsotaan, niin jotakin automaatiotahan siellä on, että basso sitten menee hiljemmälle ja tuossa oli alun perin silleen, että kitara tulee feidaten sisään ja täällä on näitä automaatioita joihinkin kanaviin tehty sitten tarpeen mukaan siellä heiluu. No katsotaan vielä niitä output-kanavia, eli noiden virtuaali-instrumenttien output-kanavia. Siellä aika lailla kaikissa tuo Virtual Tape Machine ja sitten melko varma olen, että minä haluan käyttää aina tuota joka kanavassa ja kaikki te kuulette, että tykkään yläkerrasta. Tuollakin on sitten nyt laitettu näköjään Infinite Bassia. Bassit jytää täysillä. Siellä on se alakerta olemassa, mutta Auto-armiasta se on paljon niin kuin muhkeampia elokuvaa, semmoinen niin kuin massiivinen, täydellinen tommonen. Ja tuon kohdalla suosittelen sitten, jos katsot puhelimelta, niin et tule kuulemaan eroa. Ja jos katsot elokuvia puhelimelta, niin harkitse jotakin kuulokkeita siihen käyttöön. Ja koska elokuvien katsominen puhelimen kaiuttimella on aika huono kokemus. Niistä jää aika paljon kokematta. Okei, ja siellä nyt on kaikissa kanavissa aika pitkälle tämä EQkin ladattu tänne. Onko johonkin tehty? Sello on honottanut vähän tuolta. Tuolta on vähän otettu pois tuommoista tavaraa. Ja hyvin semmoista pientähän näille virtuaali-instrumentteille tarvii tehdäkään. Ja sitten jos haetaan jotakin
tiettyä, tuolla on otettu vain terävyyttä nyt esimerkiksi pikkusen silleen, että se on ollutkin ehkä pikkusen turha. Noita en ole jaksanut näköjään nimetä. Täällä on todennäköisesti vaan copy-pastinä Virtual Tape Machine ja sitten Virtual Channel ja Revival Lukari. Ja se on vaan kopsattu siihen. Sitten jos tarvitaan, niin käytetään niitä. Oikeastaan suuressa kokonaisuudessaan tämä näyttää hyvin yksinkertaiselta, mutta kyllä tätä tehdessä meni semmoinen 3-4 päivää työtunteja, eli semmoista 8 tunnin työpäivää ja semmoista se on, kun haluaa tehdä soundia ja musiikkia, niin sitä se on aikaa vievää puuhaa ja sitä ei kannata tehdä niin kuin hirveällä kiireellä jäniksen selässä, että monestikin se auttaa siihen, että kun se rauha tehdä sitä eikä kiirettä mihinkään, niin sitten jaksaa panostaa niihin yksityiskohtiin ja myös siihen kokonaisuuteen, eli tehdä sen semmoiseksi, että se soi hyvin. Joo, tosiaankin tähän loppukaneetiksi, niin otetaan vähän matkaa. Lähdetään tuolta. Semmonen biisi. Biisi oli siis Ville-Veikko Vähäkuvuksen All the World's Poetry That Silver Line the Clouds. Ja löytynee kaikesta suoratoistopalveluista. Ja tosiaankin käykää ihmeessä kuuntelemassa biisi kokonaisuudessaan sieltä ja mä laitan sinne kuvaukseen linkkiä biisiin ja ehdottomasti tilatkaa minun kanava. On suomalainen musiikkituottaja Elmeri Kinnunen, joka tosiaan tulee tekemään tämmöisiä tuotantovideoita ja otan mielellään vastaan palautetta, mitä ikinä keksittekään sanoa, minkälaisia videoita tai mitä te haluaisitte tietää näistä tuotannoista. Mä teen tosiaan musiikkituotantoja ihan laidasta laitaan. Tässä on esimerkki elokuvamusiikista, sitten on myös iskelmämusiikkia ja totta kai heavyä pitää olla ja se varmaan tulee näkymään minun kanavalla, että heavy on minun ykköslapseni. Mutta kaikki musiikki on todella tervetullutta minun tuotantoon. Ja ei muuta kuin olkaa yhteyksissä ja tilatkaa kanava ja nähdään seuraavassa videossa. Kiitos teille, kun katsoitte.